Mökiltä kotiuduttu ja tänään mennään sinne Porvooseen ja Siiden tapahtumaan. Ollaan nyt Hyvinkään Prisma parkkihallissa ja Jere tulee tuolta sen Alphardilla. Mennään yhdessä tonne Vantaalle, pestään autot siellä ja lähdetään sieltä jatkaa sitten matkaa sinne Porvooseen päin. Saavuttiin tosiaan tänne Porvoon suunnille ja täällä on yllättävän paljon näitä JDM-vehkeitä. Täällä on joka nurkassa näitä. Pyöritään ja katsotaan mitä tässä tulee vastaan. Käydäs kurkkaa mitä täällä on. Jimi painaa täällä hommi. Kurkataan mitä Jimi on tehnyt tänne pellialle. Ulkokuori pettää. Hyvät naattaa. Muistakaa tilaa kanava. Siinä on kyllä ihan viimeisen päälle laitettu GTR 3.2. Itse fiilaan tästä tyylistä ihan huolella. Tää on niinku ihan sisustaa myöten viimeisen päälle. Kyllä tällaisella kehtäisi. Tässä kyllä oikeesti tosi hankala ottaa näistä mitään settiä. Itse jää katsomaan niitä ja sitten ei tiedä, että mistä ottais niinku videoa. Tänään jos mä saan jotain liikkuvaa pätkää tossa myöhemmin, se on paljon kivempaa sitten katseltavaa. Siinä on kyllä tosi tyylikäs chaseri. Eli tämmönen tosiaan tulee itselleni kans. Mistä on aikaisemmin videolla puhunut. On kyllä hyvän näköinen. Siinä on Mark 2. Siinä on kans kyllä ihan törkeä makee 370 GT Fuga. Siinä on RX 7 ja konehuoneen vähän enempi laitettu. Kaikki puolin mintis. Lähdettiin tosiaan nyt sitten poispäin sieltä Porvoosta ja skidinkaan kun on, niin rupeaa jossain vaiheessa käymään sitten levottomaksi. Ja tosiaan tultiin nyt tänne Vaaralaakera hakemaan mäkistä vähän ruokaa ja sitten Hinko menee näkee kaveria ja me lähdetään Bengun kanssa sitten himaa päin. Moikka, mitäs sinne? Siitä muuta. Ei muuta. Ei kalukkua, kiitos. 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 Ja hetki menee ruuissa. Ajataan vaan tuon oikean sitä ABC:n parkkiin tuonne. Nyt on safkat vedetty ja Inka lähti kaverin kanssa ja Benkku koko ajan hokee, että mentäis Rusalle. No, eilen me käytiin pyörähtää Rusan kautta ja nyt se haluu koko ajan Rusalle. Katsotaan nyt tässä, että käydäks me siellä vai ei. Mutta ajatus oli, että lähtis sitten kotiin päin ja mä en tiedä, tuliks nyt tästä päivästä mitään sen ihmeempää settiin nyt videolle, mut kai sieltä nyt jotain jäi. Päätettiin, että tullaan Benkukaan kuvaa tänne tien varteen vähän. Mut saavutettiin toi letka tosta kesken kaiken ja menetään kohti johonkin sivulle ja katsotaan, voisi jotain ohivetoja ottaa tuohon videolle. Tosiaan, me ollaan Benkun kanssa, istutaan tässä tuolla ja Dösarilla ja katsotaan kohta. Tuolta suunniltaan pitäisi tulla autoja. Tultiin nyt Benkun kanssa itsekin tänne mestoille ja Hyrylän urheilukeskus täällä, kaikki nämä on nyt parkissa. On kyllä aika monta JDM-autoa täällä. Täällä varmaan jonkun aikaa ja me tiedä jatkuuko tää jonnekin. Noin kaksi on Supra. On. Yksi, kaksi. Missä on Supra? Tuolla. Onko se yhtään enempää? Kato muualle. Tossa. Siellä on Supra. Täältä nyt siirtyy varmaan letka tonne Nurmijärven, mikä tää onkaan, Myllykukon huoltoasemalle. Me mennään kans nyt käymään siellä vielä ja siitä Nurmijärveltä sitten lyhyt matka Hyvinkäälle himaa.
Pikkureittiin pitkin tosiaan, tultiin tänne ja heti 5 sekuntia myöhemmin sieltä tulikin letka kärki tänne ja saatiin aika lailla kaikki videollekin. Ja tosiaan pahoittelut, joissain vaiheessa mä olin painanut väärin ja mä en saanut niitä hyviä pätkiä, tai siis silleen, että moni hyvä pätkä jäi vahingossa kuvaamatta. Eli olisin halunnut laittaa videolle, mutta sitten en saanutkaan sitä videolle. Rupeaa olemaan nyt tarpeeksi, me lähdetään Benkukaan kotiin päin. Ja aika hyvin saatiin loppupeleissä otettu settiin, vaikka mä luulin, että ei oikein saanut mitään. Mutta toivottavasti tosta näki vähän meininkiä. Mun mielestä kokonaisuudessaan toimi aika hyvin. Ei ollut mitään pelleilyä ainakaan mun silmiin. Ja silleen niin kuin kaikki skulas, ei tarvinnut virkavaltaa. Ainakaan mun mielestä mä en nähnyt yhtään tossa. Nyt mä menen tästä kotiin päin. Uusi päivä ja me menen nyt käymään tuossa Jeren luona. Se vaihtaa siellä kytkipakettiin yhteen kaveriautoon ja käyn jeesaa. Katsotaan nyt samalla, että mikä se Supra-tilanne, että onko siellä konetta vielä paikallaan, kun 1500 tuli täyteen, niin kyllähän se pitäisi sinne saada kans kiinni, että siis nostettu paikalleen. Tsekataan se sitten paikan päällä. Toistaiseksi on vielä tyhjä. Kyllä siinä vielä aikaa on. About 3-4 päivää. Siitä ruvetaan sit vääntämään. A few moments later. Ei jätä paljon. Pidät siellä. Laatikko sai nyt nostettu takas ja mä lähden tästä nyt himoa päin. Kaveri tulee Lahdesta käymään, niin oli sovittu 3:00. 3:00 tulee, niin kello on jo 3:00, niin lähdin kotiin päin. Jere saa vääntää sen loppuun asti. Lomat olisikin tältä vuodelta ainakin ohi. Kesälomat 2 viikkoa, mitä mulla oli. Tosiaan nyt takas duunin parissa ja niin paljon pyöriteltävää riittää ja hoidettavia asioita. On niitä keskeneräisiä juttuja, mitkä pitää hoitaa ja sitten uusia juttuja ja kaikkea. Ja tällä hetkellä yksin, niin tekemistä on ihan koko ajan. Tälle kuukaudelle tulee semmoset about 50 autoa. Tekemistä kyllä riittää tää kuukausi. Ja tosiaan jos sua kiinnostaa niinku minkälaiset autot meille tulee, niin JDM Outlet Instagram-sivu, niin sinne päivitellään aina liveä, kun autoi tulee tänne pihaan, niin laita seurantaa ja tosiaan mä vedän sitten liveä, kun niitä autoi tulee tohon. Ja näytän sitten, että mitä kaikkea sieltä silloin tulos myyntiin, eli käytännössä pysyt parhaiten silloin kartalla. Ja tosiaan jos on kiinnostusta näiden autojen pariin, niin isken vaan viestiä mulle, niin katsotaan sulle sopiva kies. Tänään on ollut kyllä rankka päivä, ei ole ehtinyt edes syömään ollenkaan. Ja tosiaan 3 autoa meni tänään kaupaksi. Toi hybridi Alphandi meni tosta asiakkaalle, huomenna luovutaan sen. Sitten tosiaan tää Chaseri, se menee Jimmy Skaragen Jimille. JDM-aiheiset hilppeet, käykää tsekkaa jimmyskarage.fi, sieltä löydätte kaiken näköistä. Ja sitten Stepwagoni meni tosta asiakkaan matkaa aikaisemmin. Sieltä tulikin tosiaan Inka ja Benkku paikalle ja me lähdetään tästä Ikeaan päin. Ja käydä ihmettelee jotain, mitä löydettäisiin, jotain silloin oli mielessä. Joo, Ikea-reissu eilen ja nyt on uusi päivä ja nyt on siis ilta. Mä oon menossa nyt Jeren luo ja tosiaan nyt viedään viimeisiä päiviä, kun Jeren pitäisi se kone nostaa. Ja tosiaan kun mä semmosen haasteen sille heitin, niin mä menen nyt jeesaa sitä siinä. Sais sen sinne, koska viime videolla luvattiin se, että nyt tällä videolla olisi sitten kone siellä paikallaan. Se riittää, että se kone on siellä paikallaan, ei siis, että se on käynnissä. Mut mä lähden tässä nyt sinne päin, niin katsotaan mikä meininki sit siellä on. Siinä olisi nyt Supra ilman konetta ja pumpataan se kone sinne tänään paikalleen. Eikä tän illan aikana saada se tonne tiputtua.
Siinä olisi tosiaan mylly, mikä tänään nostetaan tonne paikolleen. Ja Jere on tätä rakennellut ja etiskellut osia ja mitä kaikkea. Ja nyt vihdoin saatiin sille vähän motivaatio, niin nostetaan se tuohon keulille. Eiköhän tästä sitten jossain vaiheessa savut saada. Ei vaan, ei se nyt oikeesti noin nopeasti mennyt. Siitä alkuperäistä tilalle. Siellä olisi ja pysyy. Siitä sit vähän painoa jaettu ja nostetaan koneen ilmaa. No, toi pitää irrottaa tosta. Nyt olisi se pukki siitä irti ja seuraavaksi siirretään tää tuonne keulille. Nyt on valitettavasti pakko sanoa, että petettiin lupaus. Ei pystytä jatkaa tätä hommaa. Eli oltiin siis turbiiniin laittamassa kiinni ja huomattiin, että meiltä puuttuu täältä semmonen peltilevy, joka suojaa käytännössä, että sinne laatikko ei mene mitään. Ei vaan löydetty sitä osaa, niin Jere joutuu metsästää sen tähän ja sitten mahdollisesti jatkaa sitä hommaa. Valitettavaa, mutta nyt ei pystytä tästä mitään sen enempää tekee ennen kuin meillä on osaa. Laitetaan siihen renkaan päälle sen nyt lepäämään. Kävin hakemaan Inkalle Red Bullia tuossa aamuksi, kun sillä alkaa huomenna duunit, mutta nousin autosta, niin tää pamahti, tai siis tippui tuohon maahan ja nyt tää vuotaa. Mut joo, yritettiin Jerenkaan saada siis se kone oikeesti tosiaan sinne paikalleen, mutta ei nyt saatu, kun se peltilevy puuttui ja Jere metsästää sitä levyä, jos se saisi sen mahdollisimman pian, niin päästäisi taas jatkaa tuota hommaa. Mut se rupesi olla paketti taas pulkassa. Erityisen iso kiitos sulle, että jaksoit taas katsoa videon ja me nähdään taas ensi videolla ja kyllä tältä erää, morjes! Jos ette tilaa Bremsen moteille, tulee tuperrapina.